kaulaa ja vaadit sen ulkolaulan mukaan. Suorempi kaulaa. Asetat melkein nyt taas sinne oikealle ja sit se oikea jalka lähtisiä. Ja sitä voi pommauttaa sillä oikealla jalalla, jos ne ei käänny. Ne ei saa yhtään valua sinne ulos. Jenni sama juttu. Suora kaulaa ja oikea jalka. Saanut. Kaikki kääntää, nyt ei liian lujaa. Kykkakone. Käännä ja jatka. Kykkakone. Kuntoilija. Ja käännä ja hyvä ulkoilija. Tuli liikkuma. Just oli Jenni hyvä pätkä. Ja jatka kerran. Ja tehdään Jenni sen kanssa sitä neljää, että sä taidat yksi liikkua. Tämä on aika hyvä harjoitus tehdä yksinään. Tiedän, niin kuin laittaa